No niin, tervetuloa Miskaajamaailman maailmaan. Tänään meillä on tämmönen Pokemon-setti, mitä me avataan. Siis tosiaan, me käytiin tänään ostamassa tää. Mä kävin ostamassa tän. Niin ja niin. Mutta me avataan tää, me jaetaan nää kortit tässä toisillemme. Ja tota, no katsotaan mitä tulee. Avataan ne ja tulee mitä tulee. Eiks mä saanut ne sen 10 euroa siihen lisää? Okei. Okei, ota. Sitten tää tonne. Tonne. Sittenhän ristillinen tasa, joku mata kaikki. Aika jännää tää homma tässä, mutta... Niin. Miten nää saat tuolta? Mitä nää? Ai no, niin. No. Mä saan tän. Mä saan tää. Mä saan tää. On iso kortti. Mulla on kaksi isoa korttia, niin mä oon saanut ensimmäisen. Niin. Sitten... Otaanko mä tän? Tammu. Otetaan KPS Empaleonista. KPS! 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 Yes! Saitko se? Joo. Eikä nyt tää on mulle. No eikä ole! No mitä? No ei siinä ole mitään jälkeä, sä saat jättikortin. Niin yhden. Ja sä saat kaiken muun. No hei, mitäs näistä voi tulla? Ei mitään. Okei. Sä saat sen Empolonin, jos vaihdetaan pakkoja. Miks? Siksi. Uuta sun legende. Tossa on kaksi legende. Joo, uskon. Uskon. Siis päiväkodissa semmoinen kirja, missä oli kaikki Pokemonit. Okei, mutta otetaan nyt pakat esiin. Ensimmäiset pakat. No kumma mä halusin? Mä avaan tänne eka. Mä otan näistä tämän. Oho, vitsi kun kaikki tippuu koko ajan. No, siis mä otan näistä tämän. Joo. Mitä? Okei, avataan samaan aikaan. Käykset mä avaan eka. Katsotaan ensin mitä sulla tulee. Oliko se 4 korttia taaksepäin? Oli, joo, oli. Anna. 1, 2, 3, 4. Ui, mikä tää on? V-Star. Ui, voiko sä käyttää, että täällä on jotain? Sitten, no niin, eka tulee täältä. Se on ihan oikein. Okei. Ui, nice. Vikana voi tulla niinku jotain. Okei. Näitä on yllättävän monta. Okei, mikä tää on? Mä en ikinä nähnyt tämmöstä. No, okei. Ei tullut mitään, mutta onko hieno tää koetti sinänsä silleen. Ihan jees. Tää iso mulla tää on hieno, kun tää on tämmönen matala kaveri. No niin, avaa se. Muista, neljä korttia tätä taaksepäin. Yksi. Ei. No, ota vielä tuolle. Kaksi. Kolme. Ja neljä. Noin. Nyt näytän, jos tota silleen tälleen pois. Moi. No, kun tuossa video käy. Moi. Yksi. Okei, no mitäkö? Oota, anna katso. Ui. Nyt on makea aitti. Nois. Ui, mikä? Se on meidän Labrados Reves ja Holo. Nois. Eikö mikä? Nois. Sä vaan
Mä näin näytä sitä pakkaa tossa. Noin, nyt. Oota. Saaks mä vedän? Vedän tän. Joo. Okei, siellä mennään energia. Ui. Se on hieno. Se on hieno koitti tämä. Kiva toi Aetti. Anneks mulla? Tässä lähtee. Ui, tää on hieno. Mikä tää on tää? Simisaki, jos mä sanon oikein. Aika hieno. Sai mennä. Ui. Oi, tulis. Onks vielä, yks vielä? Huono tuuri, Mut oliks nää mulla? Joo. Nää rahinkaan joku. Sit tästä lähtee nyt mun toinen viimeinen pakka. Let's go. Okei. Siinä. Ai, onko se 4 kautta auki sulle? En tiedä. Kakone. No mikä? Ui, kräs. Sitten joku tällainen. Sitten on tää. Mikä tää on? Ui, ikkuna häitsee. Okei, nais. Nais, kelpaa. Nais. Ui, nyt on hieno Aetti. Sitten, no, ihan jees. Mikä tuo on tuolta vikana? Ui, mua vaan jännittää. Näin mua. Okei. Okei. Okei, Pokemon. Okei. Come on. Sitten mä vein se holo. Ei mitään tällä kertaa. Voi ihan jees. Jos mä saan jonkun legendaarin, niin mä oikeesti huudan. Ei, tälleen vaan. No. Sitten mä voin hoitaa sulle tää alu. Ai, edestä otetaan vai taas? Arvatkaa mikä energia. Pistäkää kommenttiin mikä energia. Ja sehän on... Oi! Havuksa? Vai ei havuksa? Mä voin pitää kiinni. Noin, nois. Ihan kiva koetti. Ota vaan nyt niitä maailmaa. Ei siinä ole mun nyt. No, ei siinä ole nyt väliä. Ota vaan koetti. Okei. Nois, maistuu. Ui. Ihan kiva Aetti. Nois. Taas! Okei. Okay. En mä tiedä, mut jatka. Okei. Okay. Aika jännä. Jatka vaan. Ja 3 taas. Ai tää. Niin tää. Taas. Toisen kerran putkeen. Okei, meillä vielä se holo. Come on. Ei taaska. Ihan kiva. Yes. No. Meillä ei tullut tällä kertaa oikein mitään. Ei tullut mitään tällä kertaa. No, saatiin sentään nää veet. Ja... Kertokaa mulle, mikä tää on? V-Start. Mä oon nähnyt jossain... Mä oon nähnyt video... Mä oon nähnyt videoissa tommosia, kun tyypit avaa pakkoja, niin niistä tulee yleensä tommosia. Okei, mä en oo nähnyt. No, tilaa, tykkää ja kommentoi. Pistä kello päälle, niin et missaa tulevia videoita. Se olisi moro.